Aleksei, Vladimir Stupnikov soitti Frank Angeliksen romanssin, sitä ennen kuulimme Bachin preludin ja fuukan. Ohjelman päätteeksi Stupnikov soittaa Zolotaryovin Rondo Capriccioson, yleensä esitetty trio-versiona, jolle se on alun perin kirjoitettu, mutta tästä on tehty myös soloversio. Tämä sävellys on 70-luvun alusta, tekijänä siis Vladislav Zolotaryov. Ja tässä tuomaristo on muun muassa puheenjohtaja Matti Rantanen ja Grayson Masefield ja Jörgen Sundekvist siinä oikealla Ruotsista ja Miljan Bletic Serbiasta. Ja nyt siis Zolotaryov. Thank you.
Ja näin päätti ohjelmansa pietarilainen Vladimir Stupnikov. Ensin oli Bach ja sitten ranskalaista Franz Angeliksen musiikkia ja päätteeksi Zolo.